Tämmöinen ajatus on perheyrittäjän päässä pyörähtänyt, että voisinko olla sparraamassa sitä, että saataisiin Suomi kuntoon sen täyttäessä 125 vuotta. Meillä on todella hienoja yritystarinoita, yrittäjiä, jotka on jo 100 vuoden historialla näyttänyt, että tämä toimii, tai on yrittäjiä, jotka on tyhjästä lähes lähtenyt niin, että kaikki omakotitalosta lähtien oli kanissa. Ne tarinat on niin liikuttavia ja niiden arvoa koitan nostaa tässä niin, että ne olisi esimerkkinä myöskin valtiotason tekemiselle. Mulla on luja usko siihen, että jotakin saan aikaiseksi ja mä kutsun siihen projektiin mielelläni perheyrittäjiä, yrittäjiä, tekijöitä ja näkijöitä. Sellaisia ihmisiä, joilla on tulevaisuuden usko ja halua luoda Suomesta sellainen maa, että meidän lapsemme kokee tämän mahdolliseksi maaksi.